jännittävä tilanne, huippujännittävä tilanne, Schumacher makaa hiekalla, auto on jäänyt sinne, Villeneuve on kylmän rauhallisesti rinnalle, Schumacher puski kylkeen ja itse munasi tuon tilanteen, ajautui hiekalle, ei laskenut Villeneuvea sovinnolla, Villeneuve johtaa, Villeneuve on maailmanmestari, jos se selviää maaliin. Ja nyt tulee kuvanauhalta vielä tuo tilanne. Nyt osuu siinä, ja siinä on peli menetetty. Huippukova, dramaattinen, uskomattoman dramaattinen tilanne tällaista autourheilun huipulla. Siinä meni Schumacherin mahdollisuudet. Hän sortui omaan näppäryyteen, tilttasi kiinni, ja peli oli pelattu. Hän ei huomioinut sitä riskiä, että... Sattui tällä kertaa. Aika dramaattinen nimenomaan Schumacherin omaan ilkkaan. Hän ei missään tapauksessa alunnut laskea. Hän totesi liian myöhään, että Villeneuve rinnalla silloin yhteen ajo. Rikkoi tai aiheutti hämminkiä Schumacherille ja Villeneuve pääsi jatkamaan ja ripustukset tehtynä kaksallainen painaa edelleen. Kyllä, mutta siellä on riski tietysti. Pyörät eivät osuneet yhteen, kun näyttää siltä, että Villeneuven ripustukset ovat kunnossa. Mutta auton jäädytysjärjestelmä on tuolla pumppaamassa, missä Schumacherin etupyörä osui. Ja nyt täytyy vaan sitten toivoa Villeneuven puolesta, että ne ei saanut kolhuja tuolla jäädytysjärjestelmä. Tasan 20 kierrosta on vielä jäljellä. Tasan 20 kierrosta jäljellä ja siinä sutii mies, joka johti vielä maailmanmestaruustaistelua.